sanoisin per nopeattos minun lomalla. Ja tota, joo, sinä tuli saman tien rumahilta. Sit tota, onks täällä jotain? Tuolla toi yks satana hippi. Hipit käy. Heippi tänne. Hipit rautaa. Joo, tää on taas, tää on taas toinen rumahilta. Tää voi tulla lavalla. Sä osaat varmaan soittaa tätä varmaan. Tuutko Lasse yleisöön hetkeksi? What's happening? Anna minä poseeraa bändin kanssa. Mitä tästä on? Siis tää on video. Mä en omat suojata, ettei osaa soittaa enää. Niin, tää on vähän tämmöinen. Tuukka! Mitä vitsiä? Mene telkkari, mitä tapahtuu? Tapahtuu jotain jännää. Soitetaan. Okay. Jonne, mistä sen nauhoitus päällä nyt? Se on päällä koko ajan. Kestääks se? Tuleeks vielä puolta! No kannattaa pikkuille aloitella. No niin, hei, jäämä!